Paikka, jossa taijat toteutuvat. Lisätietoja disneylandparis.com. Tulossa lähiaikoina elokuvateattereihin. Maailma on täynnä ihmeitä. Talvi vaihtuu kevääseen. Pienistä tulee suuria. Yksi asia johtaa aina toiseen. Ai! Mä metän alla. En ole karhu. Vihaan karhuja. Ai kato! Siellä onkin majava. Ai kauhean. Enhän. Sekopä on. Oot sä okei? Alun perin en ollut mikään karhu, vaan ihminen. Kies on näin. Walt Disney ylpeänä esittää ennennäkemätön elokuvaelämys. Karhuveljeni Koda. Hei, nyt sä kyllä säikytät pisut pois. Mun nimi on Koda. Sano perässä. Koda. Tell everybody I'm on my way. New friends and new places to see. No niin. Tell everybody I'm on my way. And I'm loving every step I take. With the sun beating down, yes I'm on my way. En mä halua pelotella tai kehua tai mitään, mut silloin kun mä suutun, niin musta tulee ihan hullu. Karriu ja pyörii. Voi ei. Hei, toi sun söpön naulukka-juttu, se ei nyt teho. Näe maailma toisen silmin. Koe maailma uusin sydämin. Ja löydä todellinen veljeys. Ihanaa, kun mulla on veli. Walt Disney Pictures. Karhuveljeni Koda. Ai minäkö hirvi? Mähän on orava. Näin on, oravahan se. Ja mähän on nimittäin ahma. Kuunteles tätä. Tulossa Disney-DVD:nä ja VHS:nä. Nyt selviää, miten Stitch-kokeilut jatkuivat. Upouudessa elokuvassa. Pääosissa Lilo ja Stitch. Kaksi sankaria, jotka tekevät mitä vain perheen vuoksi. Stitch seikkailee jälleen uudessa elokuvassa. Stitch, avaruuskoe 626. Tulossa Disney-DVD:nä ja VHS:nä. Pidä kiinni ja lähde Tupun, Hupun ja Lupun mukaan heidän ensimmäiseen pitkään piirrettyyn. Ankronikka, kadonneen lampun metsästäjät. Tupu, Hupu ja Lupu löytävät upporikkaan roopeankka setänsä kanssa taikalampun, joka sisältää hengen ja joka osaa toteuttaa kaikki heidän toiveensa. Lähde mukaan jännittäviin haasteisiin ja huimapäisiin seikkailuihin. Elokuva täynnä Disneyn taikaa ja mukaansa tempaavaa aarteen etsintää. Jännittävä seikkailu koko perheelle. Ankronikka, kadonneen lampun metsästäjät.
kuuntele mua, vai Pumba? Ihan pakko tunnustaa. Toi laulu iskee mua suoraan sisimpään. Niin, Pumba. Vaan riitti jo siitä. Timon, mitä sä nyt? Pikakelaan kohtaan, missä me tullaan. Mut sä sekoitat järjestyksen. Päinvastoin, possukkaani. Onhan mulla kaukosääni. Mut kaikkihan sekoaa ihan täysin. Meidän on mentävä takas tarinan alkuun. Mut me ei olla tarinan alussa. Oltiinhan me koko ajan. Niin, mut ei noi sitä tiedä. Jos kerrottais juttu meidän vinkkelistä. Hei, mulla olisi yksi idis. Kerrotaanko niille meidän story? Joo! Toi kuulostaa hyvältä! Semmonen taustatarinan juttu. Niinku kulissien takaa paljastava. Ja intiimi katselmus siihen, mitä oikeesti tapahtui. Koska noi ei tiedä, että me oltiin siellä, vaikka me muka oltukaan niinku. No tosta ei selitys parane. No, meinaaks tää, että mennään takas alkuun kuitenkin? No ei, Pumpeli, ei. Me mennään alummaks. Alkuakin alummaks.